hyvän sen luottaa, jos ne tuntee pitkältä ajalta, niin luottaa miehen. Jukka on sillä tavalla ehkä aika itsenäisesti työstää roolia ja sille on ymmärtää paljon. Ja vai ihan oikeesti, kun me ollaan jo sen verran kauan Jukan kanssa tehty yhteistyötä, niin meiltä käy niin simppelisti. Mä tiedän aina, missä toinen on menossa. Onhan tuossa Jukassa jotain samaa. Se on semmoinen Suomen pellonpää. Silloin kun täytin 40 vuotta, sain syntymäpäivälahjaksi äidiltäni hienon kirjan lähikuvassa Matti Pellonpää. Haluan täältä takakannesta lukea erään sitaatin, mikä kuvastaa Matin luonnetta ja ajatuksia. Osaa yhdistää ristiriitaisia asioita ja se on yksi syy, miksi pidän Matti Pellonpäästä niin paljon. Eläköön minä, anarkia, päihteet ja rikkinäiset, mutta syvät ihmissuhteet. Vai mitä, äiti? Kukas sie Jukka oot? Mistä sä oot kotoisin? Minä olen Jukka Olavi Piispanen, syntynyt 27.10.1969 Jyväskylässä. Kävin siellä eka- ja tokaluokan ja sitten muutimme Keurulle, kun isä sai työpaikan, mikä oli Keski-Suomen joku pataljona silloin, sitten tämä oli Keski-Suomen rykmentti ja nyt pioneerirykmentti ja tavallaan ympyrä sulkeutuu, koska tänä vuonna 2014 tämä rykmentti lakkautetaan, mutta isä on jo eläkkeellä. Ensimmäinen elokuva, minkä näin leffateatterissa, käytiin isän kanssa katsomassa ensimmäinen Turhapuro-elokuva ja tässä on hauska anekdootti silleen, että isällä oli paidan rintataskussa suklaalevy, että syödään siellä leffa-aikana, mutta koska leffa oli niin mielenkiintoinen, suklaalevy suli taskuun ja leffan lopussa näytin valkokangasta ja sanoin, että milloin on tavoitteena päästä tuonne. Se oli niin se juttu, että leffaan. Ja no, tästä tapauksesta meni noin parikymmentä vuotta, niin ensimmäinen elokuva, missä olin avustajana, oli Timo Koivusalon Kulkuri ja Joutsen. Ja isän kanssa mentiin katsoa se leffa. Mä halusin, että isän kanssa mennään katsomaan se, kun se tulee Keurulle se leffa. Ja sen verran isä muisti tapauksesta, että se pieni junavaunukohtaus, missä minä vilahdin, niin isä kaivoi karkkipussin taskusta ja ota juniori pastilli, kun oot päässyt filmille. No, isä oli aika jännä jörrikkä, että vasta nyt ihan viime vuosina vasta alkanut niin kuin arvostamaan näitä juttuja, mutta on sillä tavalla kannustanut, että kun aikani ruinasin pitkään, niin sain muun muassa akustisen kitaran. Olen tykännyt kirjoittamisesta, sain matkakirjoituskoneen, millä olen kirjoittanut paljon tarinoita ja muuta. Ja äidiltä on saanut paljon lahjaksi kirjoja ja tälle. Sillä tavalla. Hyvät vanhemmat kyllä. Mutta sitten taas tähän teatterimaailmaan pääseminen meni silleen, että 93 vuonna mulle meni yksi parisuhde poikki ja kaverit halusivat vähän virkistää, että et jää kotia mököttää, vaan tut niin meidän mukaan. Ja sitten edesmenneellä kaverillani Jannella ja hänen veljellä oli tämmöinen hauska tapa, että on tikkakauden avajaiset. Paskat meillä koskaan mitään tikkakautta ollut, mutta siis ideana oli, että autotallin vierellä on tikkataulu, sitten meillä oli osakilpailuja, minisuksilla hiihetään kasvimaan ympäri ja muuta. Ja sen illan aikana sitten heidän isänsä Ville tuli kysymään, että tehdään tämmöistä näytelmää kuin Palladi Pilli Hermannista ja tarvitaan nuoria miehiä mukaan, että ketkä lähtis. Niin mä olin ainoa, joka nosti käden, että minä. Niin Ville sanoi, että tämä on selvä. Ensi keskiviikkona kello 19 harjoitukset. Minä tulen hakemaan. Ja siitä on mennyt nyt 21 vuotta. Ja samalla tiellä on, että yhtään kokonaista vuotta ei ole ollut semmoista, ettenkö olisi jossain näytelmässä tai leffajutussa ollut mukana. Mä en ole käynyt teatterikoulua, mutta sitten tämmöisiä muutaman viikon ja viikonlopun kursseja on ollut, että
muun muassa Jyväskylästä semmoinen näyttelijä kuin Jouni Salo on pitänyt meille kansalaisopiston alaisille tyypeille kursseja ja tosi hyviä. Niin kuin tääkin, että voisi miettiä, että jos mä yhtäkkiä valmistunut vaikkakin kaupunginteatterin näyttelijäksi, niin mikä sitten sen jälkeen, jos on mun paras harrastus tavallaan. Että mulle niin kuin näytteleminen on silleen semmoinen jännä yhdistelmä, että se on harrastus, elämäntapa ja sitten työ. Että samalla intensiteetillä mä teen kaikki, että ainoa ero, että milloin se ero harrastuksesta työhön, että sitä tulee liksaa. Mutta muuten niin aina mihinkä juttuun lähden, niin täysillä. Tukeeko sun mielestä lavalla oleminen teatterissa ja sitten kameran edessä jossain TV- tai elokuvaproduktiossa, niin tukeeko nämä jutut toisiaan vai onko ne jotenkin vastakkaiset? Voiko näyttelijä tehdä luontevasti molempia? Kyllä, ja ainakin omalta osin on se, että kiehtoo molemmat tavat näytellä. Ja nimenomaan tuossa kysymyksenne alkumetreillä kiteytitte asian loistavasti, täydentää toisiaan. Varsinkin niin päin, että kun teatterissa kaikki asiat tehdään isommin, niin niitä saadaan ja joutuukin tekemään minimalistisemmin kameran edessä, koska kamera on aika armoton. Ja sitten taas toisaalta sitten, että jos lavalla näyttelee semmoista ei niin hirveän räiskyvää persoonaa, niin että miten pienillä jutuilla saadaan niin se tietty voima. Ja semmoinen. Että molemmissa on tärkeää niin läsnäolo, ja on tärkeä meininki ja on täydentää. Mitä antaisit nuorelle minällesi nytten vanhemman herrasmiehen ohjenuorana, niin mitä sanoisit? 21 vuotta nuorempi Jukka ryyppäsi paljon enemmän kuin minä, että sanoisin ainakin siitä, että vähennä. Mutta taas sitten jos tämä teatterihommi, se oli niin makea, upea, hieno juttu, että sanoisin, että just oikea ratkaisu, pysy tällä tiellä. Mutta mä oon sillä tavalla aika, no tietyiltä elämäntavoilta niin olen bohemi, mutta olen silleen huono bohemi, että jos bohemisuuteen liitetään se, että voidaan myöhästellä, kun olen näin, niin, että olen hyvin jämpti kelloajoista ja päivämääristä ja että pidetään kiinni niistä, mitä on sovittu. Jätin sinut yöksi nukkumaan, muistanut en uutta puima-aikaa. Löysin sinut aivan palasina. Pieninä murusina on kultaani tiellä. Vilkaisin ojaan, onko pääsis siellä? Tukeeko tämmönen musatoiminta, bändissä oleminen ja laulaminen tätä teatteria ja näyttelemistä muuta? No, kyllä ne täydentää ja sitten molemmissa on yhteneväinen tekijä, rytmitaju täytyy olla. Ja useimmiten olen päässyt juuri bändin laulajaksi sen takia, koska en osaa oikein soittaa mitään instrumenttia, mutta kyllä se täydentää sille, että aikoinaan kun tehtiin muun muassa Talkooteatterissa jotain niskavuorinäytelmää, että ne on kuitenkin sellaisia aika raskaita epookkeja. Ja meillä oli siihen aikaan F43-niminen bändi ja meillä oli torstaisin treenit, niin se oli myös samalla sellainen henkireikä silleen, ja sitten molemmat silleen kuitenkin tukee toisiaan. Ja nytkin tässä tänä syksynä tätä 45 vuotta niin perustettiin tämän F43-bändin kitaristi Juha Sakslundin kanssa niin Neverhöte Pollox-niminen punk-bändi. Oho. Tässä vaiheessa on pakko mainita, että tämän loistavan nimen on keksinyt meidän rumpalimme Jarkko Rossi ja passossa Tuomas Kuusela. Tulkaa keikoille, mainos. Mistä lähtien te olette tuntenut? Varmaan alun perin se oli vissiin 2000 vappupäivänä nähtiin baarissa. Sä olit Peten kanssa siellä, eikö ollutkin? 2001, koska siitä meni noin vuosi, niin sitten oli ensimmäinen bändiviritys.
Sitten tähän tuli tää F43-nimi siitä, kun mä luin semmoisen artikkeli yhdestä lehdestä, että niin tautimääritysluettelossa niin F43 tarkoittaa niinku reaktiota stressiin ja sopeutumishäiriötä. Mutta sitten sä tykkäsit sitä, kun piti puhelimessa antaa niinku lehti-ilmoitukseen bändin nimi, niin se kirjoittiin F-43, kun se tautimääritysluettelossa niin se kirjoittanut oikeasti F.43 tai ilman mitään, niin mä muistan, kun sä olit ihan polleena jätkänä, että vittu, että bändin nimessä on 1 kirjana 2 numeroa ja silti se voidaan kirjoittaa väärin. Mut sitten tuli mieleen tää yksi meidän biisi, siis aivan älytön, I Can Stand Erection of the Communist, niin se on teidän Mutsin suosikkibiisi tuotannosta. Niin, eikö se alun perinhän se oli ihan joku muu se no kun siinä on kaikki nimikin, no, mutta se oli kuulosti, I get instant addiction from your lips, eli saan välittömän addiktion huulistasi, mutta vittu kun basisti Järvisen Sami kuuli, että I can stand erection of the communist, mutta se oli tavallaan niin vitu hyvä, niin sehän sitten päätettiin, että näin se on. Se on varmaan ehkä kaunein kappale naisista. Tämä oli silleen kyllä kiva tää Neverhurt-polos, kun se meidän F43 hajosi 2005, että aina kun me nähtiin jossain, niin sulla oli aina haaveena, että olisi kiva päästä vetää jotain punk-juttuja tämmöisiä. Mistä sulla se idea muuten tuli alun perin, niin se, että päästä sitä vaikka Sex Pistolsia tykittää? Tai... No mä vaan kuuntelin sitä ja sitten ajattelin, että noita olisi kiva soittaa. Ja sitten sillä Rottenillahan on vähän samantyyppinen ääni kuin sulla. Tuli vaan sitten mieleen, että sä voisit sopia siihen hyvin lailla. Mutta viime syksynähän oli jotenkin tähdeasennot sopivassa jutussa, kun mä olin Leppälän Kartsan 50-vuotissynttäreillä ja sitten näin Rossi Jarkon siellä ja sitten mä sille kerran, että olisi tämmönen juttu tulossa, niin että lähdekö soittaa rumpuja sinne, sanotaan, että jos löydätte basistin jostain, niin okei. Ja tää tapahtui elokuussa. Niin mä nyt tämän vuoden tammikuussa mä sitten ajattelin, että olisi kiva saada homma etenemään, niin sitten mä laitoin vaan Facebookiin, että mulla olisi niin Juhan kanssa tämmönen viritelmä, että kuka lähtisi basistiksi, niin kävi tosi hauska juttu, että tää Kuuselän Tuomas, mikä on oikeasti kitaristi ja soittaa tämmöistä rautalankaa ja muuta, että olisi kiva päästä tykittää bassolla punkkia, että jotenkin loksahti palat kohille ja sitten se, mistä mä tykkään tässä bändissä on niin se, että miten myös niin henkilökemiat toimii ja kaikki tämmöistä. No, alunperinhän minä olen tämmönen Elviksen ja rockabilin ystävä, mutta sitten mulla on aina ollut semmoinen tietty viehtymys siihen, siis en mä tykkää semmoisesta huutopunkista, että minuutissa tuodaan katsoa kaikki tuskaisilta. Vittu mä vihaan sua! Vittu mä vihaan sua! Ja siinä on koko biisi. Että se on kuitenkin semmoinen niinku Clash ja Sex Pistols ja tän tyylinen ja Misfits ja... Mikä se oli se yksi helkkari hieno biisi, mikä soittaisi Dead Boysia? Niin tän tyylinen meininki on niinku tosi hyvä, niin... Tykkään kyllä punkista silleen, se on semmonen... Aika raikastava meininkiä. Yleensähän niinku nuoret jätkät alkaa tekemään punkkia, mutta tää on niinku hyvä, että me ollaan vihaisia keski-ikäisiä ukkoja. Pitäisikö meidän hankkia Agnea uudestaan? Se on myös vakuuttavia. I spend my money to be antiques and play. It's time to get drunk and hide away. It's all, 'cause I can't forget you. It's all, 'cause I can't forget you.
Lähdemme kohta teatteriharjoituksiin. Talkooteatteri harjoittelee Marian ilmestykset nimistä näytelmää ja se tulee ensi-iltaan ja kantaesitykseen maaliskuussa. Oletteko valmiita? Show must go on. Missä me olemme nyt? Tämä on kulttuuritalo Kimara Keurulla. Tämä on remontoitu vanhasta koulusta. Tällä rakennuksella on todella vanha historia. Tämä on yli 100 vuotta vanha paikka, mutta niin 2007 saatiin tämä valmiiksi ja siitä asti on saatu teatteria täällä. Ja tämä on aina oikeasti Keuruun paras komedian, vaikka vetää myös niin aika rankkojakin rooleja. Aina se löytyy, että kun ohjaaja kysyy tai sanoo, että voisit vähän lisätä jotakin hulluutta, niin oli vaan kysytä kuinka paljon. Kerro äkkiä tuohon, että minkä takia sä haluaisit tehdä tämän Marian ilmestyksen? Twitterissä pari vuotta sitten törmäsin tähän tekstiin. Tämä on tämmöinen ihminen, joka on kirjoittanut tämmöisen näytelmän. Ja sitten pyysin sen luettavaksi, kiinnostuin aiheesta ja sitten sitä vähän ruvettiin muokkaamaan sen kirjailijan kanssa. Ja ajattelin, että sopisi tälle ryhmälle. Ja tässä ollaan. Enskari tuossa maaliskuun 6. päivä, tässä muutama viikko aikaa. Tai niin kuin sä aina sanot, että aikaa on ruhtinaa. Aikaa ei ole, nyt on aikaa vähän. Ensi viikko menee vielä lomaillessani. Joo. Niin. Loma pukkaa päivä. Kyllä tää tästä. Mutta mikä fiilis sulla nyt on, kun tää on kuitenkin aika palasilla tehty ja sä oot sovittanut aika paljon tekstiä, että ollaanko me kumminkin sun mielestä aikataulussa? Aina ollaan. Okei. Kai ne aina valmistuu. Joo. Joo, mä vähän minidiskiä tuonne väsäilen. Pystyy. Okei. No niin, hei, kello on 17 yli. No niin. Jep. Ratsastus on pikkutyttöjen juttu. Äläs nyt. Maailmanhistoria on täynnä hevosella ratsastaneita suurmiehiä. Niin, sotasankareita. Hyvää huomenta. Onpa mukava nähdä teitä taas. No, kuinkas loma meni? Hyvin. Marjan Kalle. Tervetuloa kotiin. Minä kertoisin vähän. Tässä minun tekemäni mansikakakkua. Mutta eikö se koskaan leivottu? En lähde. Mä sulle kysynytkään vaan meidän höökiengiltä. Just niin. Yli. Anteeksi. Näytelmäharjoitukset kutsuvat. See you later. Joo, tuu vaan. Hiljaisuus.